Mä avaan. Hei. Ossi. Onks Ismo täällä? Se taitaa olla sulle jostain mustasukkainen. Sehän on hienoa. Tuu peremmälle. Otatko olutta? Ei kiitti. Mä otan kyllä. Parta vettä. Jaha. Mä tulikos pamohätistä mä alastaa Teneriffalle? Et nyt viitis, Ossi. Vai meinaat sä hoitaa supermarketin? Tänäänkin yksin. Sullahan vaikutti eilen olemaan siellä hyllyssä sun lempikeksejäs. Toi nyt on ihan tyhmää. Vaikka tietysti onhan sellainen keksi paljon fiksumpaa seuraa kuin tämmönen tavallinen tyhmä Stellansi Ismo. Sä tiedät ihan hyvin, että meidän täytyy ostaa sulle vatsatauti. Soppa se on, joka kannattaa. Toisella se vaan on makkarasoppa. Toisella afrikkalainen hutusoppa. Seppo, kiitos vaan kahvista. Et sä aamiaista halua. Huh, mikä pussi. Tänja ei odota. Mistäs päin nyt tulee? Kerropa mulle, että miksi sä oot niin ihmeen kiinnostunut Ismo Laitalasta? Oi. Mitä? Ja rouva on hyvä ja... Ja tänään meillä on ruokana strutsi muusia Ismon salaisella kahvi astikkeella ja jälkiruoksi rengasavain ja jalkahikkitiisseliä. Kuulostaa ihan. Mä pyydän anteeksi sulta, kun mä en oo ottanut sua tarpeeksi tosissani. Sulla on kärpänen nenässä. Mutta mä rakastan sua.